Kattokaas, kun mulla on tässä tämmönen ihan tavallinen kuusitukki. Ja niin, että mutkaa. No niin, no. Siitä se taittuu suurin piirtein jostain tuolta, niin lähtee tyvi kääntymään. Eihän se hyvä asia. Siellähän syyt menee silloin täällä tällä kohtaa, että sitten vasta kääntyy tosta suoraksi. Ja kuvittelin tästä lautaa tekeväni. Ja oli se niin. Onhan se vaihtoehto, sen tuosta katkaisi, mutta nyt ei kuulkaa katkaista. Että katsotaan, sahataan tää tällä ja katsotaan minkälaista tavaraa tulee. Mutta pistetään teräpyöriin.
tässä tää kuusitukki nyt olisi sitten saattu. Kyllähän se siitä terältä läpi meni. Tuppaan ne yleensä menee konstilla tai toisella. Mutta siinä alussa, kun teille praattasin siitä tyvimutkasta, niin kyllähän ne on vähän surkeita juttuja on noin mutkat. Tässä sen näette hyvin. En tämmöisellä laudalla oikein mitään tee. Ja sitten kun täältä rupeaa tulemaan tätä täyssärmästä, niin kyllähän tässä semmonen juttu on, että kun se sydän tekee täällä tyvessä tämmöisen mutkan tossa noin, niin kyllähän sen täällä laudan vääntää sitten sivuvääräksi. Ja nyt tietysti ihan mahdottomasti, mutta sen verran kumminkin, että ei tätä höylärille kannata viedä. Sillä tulee vaan näin repäitä ja näkee punasta. Ja siinä täytyy viedä parempia lautoja. Niin, että kyllä ne tommoset tyvimutkat niin kannattaa sinne mettään jättää tai tehdä polttopuiksi. Ja jatkaa tuolta päästä. Kun se tuppaa se tyvitukki olemaan kyllä se puun arvokkain osa, niin ei niitä sillä mutkalla kannata kuulkaa pilata. Mutta hei, kuulkaas, mulla on semmonen tarina teitille tai juttu. Mä oon sen kuullut ajat sitten ja se liittyy tuohon Suomen kieltolaki aikaan silloin 1900-luvun alkupuolella. Niin täälläkin päin oli, kun ne rokas sitä viinaa, niin kehuvat, että siellä on semmonen niin kuin varasto ollut tuolla keskellä mettää. Ja semmonen huone kalliossa. Ja kyllä mä aikani, kuulkaa, samosin niitä mettiä yhden hyvän ystävän kanssa, niin löydettiin se paikka. Ja on, kuulkaa, villimesta. Niin lähdetään käymään siellä joku kerta tässä teitin kanssanne. Mutta hei, tällä kertaa tämmöiset sahuut ja ensi kerralla taas jotain muuta pihkan tuoksua. Se on morjesta.